nyt olen saanut tänne vieraaksi näyttelijä Eija Vilppaan. Tervetuloa. Kiitos. Kiva Sinua oli tulla, kun viimein löysin. Niin justi. Sinulla on tuommoinen tutun, tutunäköinen tuulitakki päällä täällä. Joo. Mä olen osa-aika pukeutunut jo. Osittain pukeutunut, kun menen kohta tuonne TT-klubille Riitan kanssa niin tota, näyttelemään Pirre ja Hansua. Niin sille on vähän lyhyttää väli, niin oli parasta pukea jo osittain päälle valmiiksi releet. Niin justiin. Juu, tuo punainen, punainen tuulitakki on varmaan monelle tuttu. Olet Hansu ja Pirren kanssa. Te olette Riitta Havukaisin kanssa kiertäneet aika pitkään. Mm. Nyt tänä syksynä olette olleet ainakin TTT-klubilla täällä Tampereella. Tänään on viimeinen keikka. Vieläkö jaksaa? Juu, tää on kivaa. Kyllä. <laughs> Kyllä tätä jaksaa tehdä. Et kyllästy Pirren. En mä kyllästy. Onko Pirre muuttunut jotenkin vuosien varrella? No. Eipä juuri. Silmälasit on tullut. Mutta ei ole muuten käynyt hahmo mitään suurempaa Ei, ei suurempia muuta. Ei, ei. Totta kai ne, aina ne jutut muuttuu, mitä me puhutaan vähän, että ollaan niinku ajassa kiinni. Mutta tota, kyllä ne asenteet ja luonteet on samanlaisena säilyneet. Mitäs onko näyttelijä Eija Vilpas vielä sama kuin silloin 80-luvulla, kun Pirren ja Hansun kanssa aloititte? No ei varmaan, en minä varmaan ole ihan sama ihminen. Totta kai sitä 30 vuodessa ihminen muuttuu ja toivottavasti jotenkin kehittyykin, mutta vanhenee vähän. Ja, ja Näin, että tulee semmoiset ehkä niin kuin asiat tärkeysjärjestys muuttuu, että nuorenahan sitä on hirmu intohimo tehdä työtä ja paljon. ja ja näin. Ja kyllä se ei sama intohimo on säilynyt, mutta että nyt tietysti muutakin elämää sitten haluaa viettää, että ei pelkästään työtä. Vaikka kyllä tämä työ on sillä tavalla elämäntapa, että ei sitä ilmankaan osaisi olla. Niin justiinsa. Mitä tähän syksyyn on kuullut muuta kuin Hansu ja Pirrekeikkoja? No tähän syksyyn, no sitten tietysti kaupungin teatterissa Helsingissä, mikä on mun työpaikkani ollut kans kohta 30 vuotta. Mä en näköjään muutu hirveästi tai muuta asioita. Niin, tota, niin, siellä olen näytellyt ja, ja sitten, tuota, sitten, on semmoinen oma, minun oma kirjoittama, kun Yötön yö tuli ensi iltaan nyt syksyllä, mitä me näytellään ympäri Suomea. Toivottavasti tullaan Tampereellekin, että nyt on näytelty tuolla Helsingissä. Niin se kertoo kahdesta sisaruksesta ja ja yhdestä pojasta, <laughs> minun pojastani, ja tapahtuu kesämökillä juhannuksena. Että tuota niin, siinä on Tiia Lousta ja Valdemar Virtanen, joka on siis mun oikeastikin mun poikani, mun kanssanäyttelijöitä. Se on kiva tehdä sitä, se on komedia. Että tämmöisiä. Aika paljon komedia teet, jotain draamaakin mm. jotain kyllä, mutta onko komiikka siis selkeästi sinun oma juttusi? Että sitä haluat nimenomaan tehdä. Vai oletko ajautunut jotenkin vaan? <coughs> Ehkä mä oon ajautunutkin jotenkin omasta syystäni tai sillä tavalla, että kyllä, kyllä semmoinen komiikka tai ylipäänsä tapa katsoa maailmaa sillä tavalla, niin kuin huumori, huumori mielessä, niin on kyllä ollut mulle luontaista ihan aina pienestä asti. Mutta että kyllä mä tykkään tehdä siis vakaviakin juttuja, kovastikin tykkään ja... ja parhaat jutut on usein semmoisia, missä on sekä komiikkaa että vakavaa, että sitä rajaa ei parane vetää kyllä eikä voikaan, että se on vähän veteen piirretty viiva, että, että hyvät romaanit ja hyvät esitykset, niin ne sisältää molempia aineksia. Mitä komiikka sinulle merkitsee elämässä ylipäänsä tai huumori? No leipää. Leipä ja hu hu huumori kulkee käsi kädessä ainakin tänään. Ja, tota, ja kyllä se tuo siis, hu huumorin tekeminen tuo itselle myös hyvää mieltä hirveästi. Että, että kun ihmiset nauraa esityksessä, niin se kyllä kantaa että se, ja tuo iloa paljon itselle. Ja niin kuin sanoin, niin tota, se on myös jotenkin elämäntapa, että kyllä mä tykkään... Niin kuin, te te tehdä jekkuja ja tykkään yllätyksistä ja, ja näin niin arkielämässäkin. Jutellaan kohta lisää. Kuunnellaan tähän väliin yksi kappale. Hyvä.